Mutta jatketaan, jatketaan, tässä lähetyksessä eteenpäin. Me ollaan nimittäin kerätty teidän yleisön lähettämiä kysymyksiä. Ja Ari Vallin, tässä on sulle oikein spesifi kysymys. Janne Alanen haluaa tietää, että mikä on sun koko uran All Stars kentällinen? Aika helpolla, helpolla lähetti. Tota, aika, aika vaikea on pelon niin hienojen pelaajien kanssa kyllä, että, että kun muistaa Venäjän vuotta, kun siellä oli Alexia, Jassin ja samassa ketjussa ja muuta. Laitat niin... sinne vaan, kenelle saat velkaa, niin, niin se sillä kyllä. Niin. Joo, tai joo, juuri näin. <laughs> tota, no, jos lähdetään maalivasti liikkeelle, niin vaikka siellä on ollut rinnettä ja lehtosta, Kari Lehtosta ta takana ja Backstreamin Nikkeen, niin onneksi Nikkeä studiossa, niin ei tarvitse sanoa sitä. Mä sanon Norosen Mika, mun yksi parasta kavereista, lapsuuden kavereista, ja pelattiin junnuvuodet yhdessä ja, ja tota, sitä liikaa asti ja voitettiin nuorten maailmastaruus. Mikä oli erittäin loistava maali, pelasti monta kertaa junnuissa. Maalivähillä on helppo antaa kyllä, kivet. Kyllä, ja tuota, sitten monta hyvää pakkia, kenen kanssa on peloin. mutta ensimmäinen tuli mieleen, kenen, kanssa mä läpimurron tein, tein, isomman läpimurron, oli Tom Koivisto, niin oli semmoinen pakki kyllä, että kelle voi, mä olin vähän arka kiekon kanssa silloin nuorempana, niin annoin sille vaan kiekon, jota hyvä aina tapahtuu, ja mä hoidin puolustamisen, niin Tompan oli mahtavaa pelata. Sitten sitten hyökkäysketjua, niin sitten on tota, pakko siihen kärpistä, ottaa semmoinen kaksikko kuin Mika Pyörälä ja Jari Viuhkola. Ei pidä itsestään kumpikaan hirveän isoa mölyä, mutta tekee jääkiekossa vaan oikeita asioita. Ei tee niinku virhe virhettä oikeastaan ja, ja tota, on erittäin kovia kamppaleja ja tota, erittäin hienoja ihmisiäkin myös. Sitten oikea laita, niin pakko ottaa semmoinen leijonakapteeni niin kuin Ville Peltonen, joka pelasi jokereissa samassa ketjussa ja sitten VIFKssa. Niin tota. Siinä oli kyllä semmoinen, pelimies, että antoi kyllä aina kaiken jätti mitä vetettävissä oli ja, ja hienosti johti joukkoja sieltä eturintamasta. Ja kun kuuntelee tätä tota hyökkäysketjua, niin on ollut varmaan ihan kiva olla No siinä. joo, ei siinä enemmän on pelattu hyökkäyspä. Siksi tämä mun uran plus minus saa olla aika plussalla. Seuraava kysymys. Sen on lähettänyt Sakke Lahtinen ja hän haluaa tietää, että kuka olisi tämän kauden potentiaalisin yllättäjä? ja miksi? Ja, pelaajasta puhutaan. No, voit sanoa pelaajan joukkuen, tai hyö niin, tai joukkueen. Niin, no, yllättää joku aina varmasti. Mun mielestä sanoin jo avauslähetyksessä silloin viime viikon tiistaina oli kalpa. Mun mielestä se on vähän alervoitu. hyviä pelaajia. Jos miettinen vielä, kun miettii sitä hyvää valmentajaa, niin tota, se voisi olla semmoinen potentiaalinen joukko, mikä sieltä hiipii, hiipii joka monen asiantuntijan paperissa aika ne voi hiipiä ylöskin päin. Sitten tota, jos pelaajaa ajatellaan, niin tota, nyt tuossa pari peliä katsottu, katsottu niin, missä hirveästi alukaudessa ei ole puhuttu vielä, niin tota, Topi Niemellä nuori puolustaja, aivan mahtava kiekollinen ja rohkea puolustaja. Ja, ja, ja tota, hänestä, hänestä kuullaan vielä, eikä ekassa liikamätsissä äiti maali hopeakota vastaan. nyt tota, siitä, siitä pojasta kuullaan vielä.